ollaan Karttuset ja asutaan tällä hetkellä Kangasalla. Ja ollaan asuttu tässä 2 vuotta tässä omakotitalossa. Tämä on rakennettu 1980 ja me ollaan ehkä 3-4 omistaja tässä. Kyllä se lähti siitä, kun ovikello soi ja siellä oli mies, joka ystävällisesti tarjoutui tekemään ilmaisen salaoja tarkastuksen. Ja koekaivaukset ja talon nurkalla. Ja siitä se lähti sitten, että kaivoi niitä perustuksia ihan sinne kivijalkaan asti ja huomattiin, että tämmöinen tärkeä elementti, mistä me ei tiedetty mitään, kun patolevy oli ilmeisesti edellinen omistaja asentanut, mutta väärinpäin. Ja näin ollen se ei toiminut ollenkaan, päinvastoin edisti sitä riskiä, että voisi tulla kosteusvaurio ja se oli se ratkaiseva tekijä, että ne piti uusia ja näin ollen ryhtyä koko Salaojan remonttiin. No, meille oli sanottu, että 2 viikkoa siis arkipäivät ja se on toteutunut nyt nopeammassa ajassa kuin mitä sanottiin. Pitkiä työpäiviä pojilla, mutta hyvin tarkasti oli mun mielestä kerrottu nämä työvaiheet, mitä laitetaan ja muuta ja etukäteen kerrottiin, mitä kaikkea tehdään. Ja kyllä varoiteltiin, mutta oli silti yllätys, että kuinka sotkuseksi kaikki tuli. Koko puutarha, missä oli pelkkää vihreätä, oli täynnä putkia ja huonekaluja, mitä on siirretty ja terasseja ja ennen kaikkea kasoja. Tämmöistä niinku hiekkaa ja suoraan. Ajateltiin, että ei tästä tule mitään. Ja vielä eilen niin ajateltiin, että ei tähän millään valmiiksi täksi päiväksi. Mutta niinpä ne vaan asiantuntijat tuolla teki hommia ja täällä on nyt ihan viimeistä vaille valmiina. Ja koko toi talon sivusta ja etupuoli on jo valmiita ja tässä viimeistellään tieosuutta nyt. Helpottunut olo, että näinkin tärkeästä parannuksesta selvittiin näin vähällä. Ja itse asiassa meillä on monessa mielessä myös piha on paremmassa kunnossa nyt, kun aivan. Uutta multaa valtavasti. Ja etupihahan on paljon siistimpi, kun samalla tehtiin se kivetys vähän uudestaan ladostiin. Tästä on erittäin hyvä lähteä liikkeelle ja jatkaa tätä puutarhanpitoa. Ja ennen kaikkea ei tarvitse enää huolehtia, kun syksyllä sataa vettä, niin sataako on miten paljon tänne. Kyllä meillä on hyvä kokemus tästä Salaojan pisteestä, että hirveän ystävällisiä ihmisiä yrittävät olla mahdollisimman vähän vaivaksi. Kertovat aina, missä mennään. Ja voin ehdottomasti vilpittömästi suositella. Joo.